No niin, täällä taas. Sentikettu, tervetuloa. How are things? Things are looking kinda good. We are debuting this little mascot that I revealed the early of this week in my social medias and my Discord server. This little fella is our mascot. And it's called Halla. This is Halla. Welcome. Today I'm only using this mascot today. Because they cute, they little bean, and they must play. For the first time ever. Haha. Joo, päivitäs Elkaato. Elkisuli. Näin. Niin ei hajoo kaikki. Katotaas sit, miten lähtee. Saatiin nyt yksi avain, mutta mä en muista, menikö se just siihen huoneeseen, mihin mä ajattelin, että se menisi. Oi kauhea! Ja toi patsas oli kind of sus. Kivaa jälkeä. Ja nyt se opi toi. Oh! Tää oli tää bossi. Laadidaa. Olepa hyvä iso munanen. Sinä saat nyt paljon ravinteita, että sinusta tulee iso ja vahva. Mario on jo täällä. Hänpä on nopea, eikö vain? Se ei aukea, se on lukossa. What did you do? No niin. Meidän on taisteltava isoa munaa vastaan. We have to fight a... We have to fight an egg. Olen niin yksinäinen. Haluatko leikkiä kanssani? Kiitos. Shelly. Me halutaan ensin hajottamaan tämä munan kuori. Ja sitten se, joka sieltä sisältä tulee, niin me pitää hakata se. Muista yhtään. Taisi olla tulelle heikko se, mikä sieltä ulos tulee, mutta... Ei oo viimeksi. Okei. Okay. Ulta jump. Hello. I'm Birdo. Minä olen Birdo. Oh man. Ah, se oli resistin. Okei. Okay. Topic. Tähän kohtaan. Mä en muista yhtään. Ei yhtään heikkoot. Okei. Okay. Nyt pitää sit. Huhu! Auk, sinä satutat minua. Nyt on minun vuoroni. Ota se, kun se on vielä kuuma. Au! Tuli kuuma munan päähän, au. Sattuu.
Se ei ota mitään vahinkoa noista. Pitääkö tykittää? Pakko se on. Pakkohan se on. Ampua! Tähän väliin otamme sienen. Otin friipi. Let's go. Mä yritin blokata. No se oli... vähän huono tuuri. Tuo kritiikin kanssa. Pausaako se tää väistää? Parapapapaparapaa. Ei Stone Edge auttanut. Joku ekspertti. Posahti. Sitten kokeillaan, toimisiko tää. Kenties tappoliikkeenä. Ei se tappanut sitä. Ihan turhaan jysäytettiin. Mä olisin nauranut, jos mä olisin tehnyt enemmän damagea tohon, kun... enemmän damagea tuohon, kun... Bowser. Jösses. Onpas hänellä nyt paljon HP:ta. Aa, emmehän jo ikinä päästää sinusta. Olet vain niin sepe. No, kaikkihan pitää hallaa söpöä, niin tuota... ihan ymmärrettävä syy. Kaikki vaan haluavat palasen hallaa. Avain! Mitäs nyt suu panna? How do you like that? Nicely done, thank you. Birdo is a tough one because
due to Beardo's physical capabilities. Wizard! No! Ooh. I like how my computer is reminding me about the, reminding me about the memories again of some Pokemon fusions we did last year. I had no memory about it. I've forgotten. Double the XP, where's Yoshi? Big money. And Bowser got a level to the death. I'm gonna give Bowser some HP. Flower. What's with the blue ones? The blue bird. How classy. Jump onto the big boy. Party over here. The battle team is so kicky. It's so good. I like the battle team so much. This new one and the original piece are quite wonderful. We came through this way, did we? Yeah. So now, this way, please. Everyone's healed up. So we can fight again. Come on, Bowser. Step up the game. Why do we miss our attacks? I don't know. Just not working. Where are my timing exclamation marks? Why is the game not telling me anymore? I'm not that good at with my timings. It's just so sad. Need to give Peach some special for the next time. When she gets to the level. Oh, come on. Oh, Orbison. Roy Orbison. Mun sydämeni lyö. Se aivan hervoton jo on. And these Orbisons are only weak to special attacks, so... No niin, toi sitten soi loppupäivän päässä. Voi anteeks! Anteeksi valtias! Oi, saakeli! Ohohoho! Okei,
that we're back where we started. Yes, we are right back where we are. So, what was there on the left side of the castle? There was this one door we couldn't reach. Come on. Oh no. The reverb of doom! We get them all. We need to level up a bit because... Or we need to grind because... We're gonna need the levels for the upcoming battles, so this grinding is necessary at this point. I'm gonna give HP. We've wasted all of our mushrooms. Bowser! Can't believe ya. Bowser on edelleen tyhmä jätkä, mutta tarpeellinen. Oh my goodness. Pausa! Oh, this squid learns a blizzard. How cool. Oh boy. Let's go. Helppoa ja kiva. Let's give some physical capabilities. Oh god. Screw us up! Ja Joful herää vaan siitä, että sitä recoveraa taas. Selvä. Tottahan toki Orbisoneilla on resistanssi. Lumiukko. Bang. Ja totta kai noi oli resisteetit.
Of course. Tehdäänpäs tällä. Eli ei meillä noita. FP:tä. Au. Heitti kuulalla. Joo, ne kuoli jo. Mutta yhden osuman spessuliikkeestä enää kuolee välittömästi. Tämä kaveri puhalsi meitä. Nyt pitäisi päästä sinne valtaistuinsaliin. Ei ku... Meidän menet. Aivan niin. Joo. Autolinna. Oh. Nyt mennään sinne keskiovelle. Vai mikä ovi tämä? Täältä nyt joku ovi jossain, mikä pitää avata. Jos mulla on kerta toinen, aina kun se on tuolla, joo. Kyllä, kyllä. Kultainen keskitie. Anteeksi, että epäilin sinua. Tämä näyttää oikealta. Kuningas Nimbus lepää sängyssä. Ei juoksemista halleessa, kuningatar Valettina. Mario! Tämä voi vain tarkoittaa sitä, että äiti ja isä on täällä. Ovi auki. Hei, odotahan. Se ei aukea, se on lukossa. Jättäkää se minun huolehdittavakseni. Nähtävästi olemme joutuneet taas samanlaiseen jamaan. Katsokaa, kun minä näytän raakaa voimaa ja aivoja. Väistäkää! Täältä tulee! Odota, hetkinen! Jos minun isäni on todella sängyri puoteen oma, niin emme voi aiheuttaa meteliä. Täytyy keksiä toinen suunnitelma. Vavaus on niin surullinen, kun hän ei saanut mennä paskoon ovea. Meidän täytyy etsiä Valentina ja pakottaa hänestä totuus ulos. Mutta entä tämä ovi? Kuunnelkaas, älkää ikinä. Ikinä puhutko Bowserien kätyjen johtajalle vastaan? Oi, minä vihaan tuota. Minä
Ignoran sen tällä kertaa, mutta älkää tehkö noin toista! Brr. Kuningatar Valentina! Kuningatar Valentina! Mä olisin odottanut, että se olisi huutanut, että Mario on täällä. Damn. Kohta me otetaan se rakas kastelukannu pois sieltä. Sitten se ei voi tehdä enää mitään, toi biiso. Jahas. Iso kaveri. Aina se isoin kaveri odottaa ovella. Niitä on useampikin. Joo. Marjolle voimaa. Lisää. Kuningatar Valentina. Tuo Mario-otus, joka voitti Smilaxin, on täällä. Mario? Miltä Mario oikein näyttää? No, hänellä on aika tuuheat viikset. Nyt ne sideburnsit, kun Strongi mulle ystävällisesti kertoi. Minun on pakko. Pulisongit, kiitos. Pitkät pulisongit ja pari ilkeän näköistä jalkaa. Mean looking legs, oikeesti. Minusta tuntuu, että olen nähnyt tämän Marion aikaisemmin. Oi kyllä! Se oli se kultapoika patsas, jonka Garro toi minulle. Mitä me oikein nyt teemme? Mitä me teemme, Valentina? No, emme ainakaan kuuntele enää sinun hyödytöntä hölötystäsi. Oikeastaan, minä en aio huolehtia en tippaakaan. Ilman tätä avainta kuningas ei lähde mihinkään. Ohohohoho! Ei lähe vai? Hiljaa! Mutta kuules nyt! Minä sanoin turpa kiinni! Mitä? Tuo ei ole patsas! Tuo on Mario! Valentina, anna sä vain tänne nyt! Kuinka röyhkeä! Kuka hiivatissa sinä olet? Minä olen oikea prinssi! Kakara, kuinka kehtaat salakuunnelta meidän yksityistä keskusteluamme? Yksityistä! Kaikki 10 mailin säteellä kuulevat sinut! Jos aiot olla näin röyhkeä, minä aion lähteä. Hyvästi kuomat. Ei Valentina, karkasi. Minä lennän myös pakoon. Jos minäkin painun vittu täältä vähin minun peppuni. Pakoon. Taisimme missata veneen. Mutta nyt lähdetään! Napataan ne! Joo! Let's go! En kyllä ihme, että Taskalla menee ääni, kun niin paljon elänyt näin. Jep. Mä otan tän vakavissani. Tää on totista. Ihan kuin se itse jossain näyttämällä näyttelemässä, niin... Mitä mä niin kuin käytännössä olenkin. Käytännössä.
Mä tykkään antaa enthusiastic acting näille jutuille. Se on vaan minun juttuni. Mukava, että ihmiset tykkää siitä. Au. Good translating, thank you. It's a special skill of mine to just read from the English text and instantly, like, try to translate it into Finnish. I've done that for years, and it's kind of like my special skill, which I'm really proud of, because it usually takes a bit longer to just read the sentence in mind in English and then just translate it, but I can instantly translate the way I see it. The way I see it. And I don't know. And also the special skill of mine is, of course, this voice acting. Because if the game doesn't provide one, I'll provide it myself. And that's my jam. And it makes me really happy to see people enjoy the way I do it, even though I always, like, have doubts over my own capabilities as an amateur voice actor. Or amateur imitator, whichever you want to call that. But like, yeah, I have doubts, but luckily my doubts are for nothing, because people really just keep praising me over my abilities, and I just really need to learn to how to take the praises. Like, I don't get them. Like, I don't get them that much. But when I do, I'm like, oh man. Am I really that good? Like, the self-doubt is immaculate. Uh-oh! Waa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 a
Siellä oli todella arkut. Ei enää arkkuja sattuu sieluun, kun missään 4 arkkuu. Kuumat lähteet ovat edessäpäin, mutta ainoastaan kuninkaalliset saavat täällä kylpeä. Et näytä kyllä kuninkaalliselta. Juuri prinssi Malo kylpeä nyt kylpylässä, että hänellä taitaa olla aika relaksoitunut fiilis sille. Vähän sillä rentoutuu. Ei ole se prinssi, joka siellä käy. Yeah, you are. It's downright impressive how fast to translate everything while playing the game. I know, I surprise myself even with that, because I don't know. Done that for a very long time. Mulla vaan kukaan ei oo kuulemassa mun duppeja. Niin. Siis Sakekin on ihan loistava niin kuin äänen kanssa. Vähän niinku meikäläinenkin. Et tota, come on. Praise these voice actors. These amateur voice actors. They need all the praise. Kuningatar Valentina. Kuningatar Valentina, onko kuningas näyttänyt minkäänlaisen parantumisen merkkejä? Että hänen vaimonsa, vanha kuningatar. Entä prinssi Malo, voiko hän hyvin? Luuletko mitä ajattelen? Ei, sitä paitsi ei tuota, mutta... Ja sitä paitsi... Mutta sitten hän... Turvat umpeen koko sakki! Minulla on paljon parempaa tekemistä kuin kuulla teitä puoliaivottomien mielipiteitä. Katsokaa nyt! Haskaatte aikaanne teidän loputtomalla höpöttelyllä! Ja Marjo on onnistunut löytämään minut. Tämäkin vielä. Todo! Todo! Tuo lintu antaa minulle 3. asteen aivokrampin! Todo, kuuletko sinä minua heti tänne nyt? Tarvitsen apua viihdyttääkseni Marioa. Joten liikettä nimelin, tule tänne nyt!
siinä on tämä Super Nintendon kurvikkain nainen. Dodo, tule heti tällä minuutilla tänne! Älä vaan istu siinä, auta minua! No, jos on pakko. Hän vie Genon. Mä olisin halunnut, että se vie Bowserin. Koska Bowserin vieminen... Se vei multa Bowserin mun omalla perikerralla ja se onnistui mulla, mutta nyt se vei Genon. Mä en oo ihan syntynyt tähän Sitsveissä, niin... Minä en edes tiedä, että Sakesso striimaa. Sakesso striimaa aina vähän väliä. Silloin kun hän... silloin kun hänellä tekee mieli. Yleensä sieltä tulee Dragon Ballia. Dragon Ball Z. Hän on nyt ottaa siirapit tässä välissä. Ei muuten pysty Dodoa voittamaan. Ja toi Flutterhash ei toimi edes Genoon, niin se on immuuni sille, niin... Eipä haittaa. Au. Like I said. Jäi. Okay, we've shot the bird. Autsista pepunkipiä. Hyvin harvoin. Ja välineistä pitäisi olla pikkasen parempi pystyä striimaan laajemmin pelejä, mitä haluaisi. Jep. Siis kannatan, jos ikinä Sake oikeasti innostut sille, että sä haluat hankkia kovemmat vehkeet ja silleen, niin go for it. Siis se olisi aivan huisi, jos sä pääsisit striimaamaan vähän useampia juttuja. Moi! Vihdoin pääsin joidamaan sunnuntai-sivuksen jälkeen. Hallottain, Shaku, tervetuloa striimiin. Täällä hän on pölöttänyt menemään. Hän on tomerasti pelannut Super Mario RPGtä. Olen ylpeä hänestä. Hän on pelannut oikein hyvin. Timingit vähän offilla, niin kuin Arskallakin, mutta kyllä hän pärjää. Hän pärjää oikein hyvin. Vai sunnuntai-siivous? Mun pitäisi varmaan kans harkita jotain siivousta tähän läävään, koska... Ei ehdi. Ei ehdi. Aina on aina jotain opiskelujuttuja. Ei kukaan niitä aina jaksa. Välillä pitää siivota. Itkeen, hän on niin sulonen. En voi huutaa sitä liikaa. Siis hän vaan on. Siis häntä pitää katsoa joka päivä sille, että I live for this little bean. Elän tälle pikkupavulle. Ja nyt hän on täyttä totta. Nyt... Sakkuluja. Halleluja. Tai oikeastaan hallalluja. Hallalluja. Hän on paikalla. Valenttiina oli... Mä nyt en ihan tarkalleen muista, mitä Valenttiinan kanssa piti toimia. Pitää varmaan tatpiikkiä käydä katsomassa. 2000 HP ei ole heikkauksia. Niin saa vaan... He's a small man, but he's on a big front. Wow. Big front. Ultra chop. Kiva, kun hänellä ei olisi hiuksia. Niin hänellä on vaan tommonen tirppa tuossa pään päällä. Noin. Sitten... Oi vitsi. Water Blast. Ow. It's very nice of you to translate English text to Finnish. Couple of my Finnish friends are not with English language. Yeah. That is... I don't really know how to explain it properly with how I, like... I don't even do that. I just learned through practice. I've done this for many years, like I said, even in YouTube, when I've been dubbing over there on my Let's Plays. Like, I don't know. I've learned this only by just doing it.
But yeah. I also totally get it with the English language, because even in my friend group, we're like all Finns, but in this particular friend group, we talk in English. And that has been, like, great practice in every social situation. And that, like, I really owe to these people. Like, how they taught me to, like, converse in another language. And I don't even do that quite often in here, because I've mainly done my content in Finnish. And I've just recently decided to bring this up because of the VTubing, because VTubing brings up audiences from all around the globe, not just in Finland. We have a great community in Finland as well, the fans of the VTubers. And like, I don't know, this just widens the approach, because I'm now part of the VTuber brand, and like, just need to keep the peeps entertained with the other language, other possible language. But mainly I'm just going with the Finnish, because all my viewers are mostly Finnish. And yeah, and if there is a situation where there has to be some people that do not understand anything in Finnish, and they just bring up the English language up in the chat, then I'll just completely switch, just so everyone can understand. But if the conversation is mainly happening in Finnish, then of course I go with that. Best advice to learning anything: be brave and do it. And I've been brave, and I've been doing it for God knows how long. And this woman just slapped me in the face. But this war fan did 90 damage, Peach strong. Whoever said that Peach isn't strong? The war fan goes like swoosh and does 90 damage. Damn. Samaa voin sanoa englannin kielellä, helppo minulle. Rupesin vasta kunnolla opettelemasta kuljaisin UK:sta itselleen partneri. Ai että, that's so cool. Well, that's lovely. Anything for a partner. This right there. Mut joo, Valentina on tosiaan ehkä kurveikkain Super Nintendo-peleissä esiintynyt hahmo, ja kurveilta ei säästetty remakessakaan, elikkä tämä on Fateful Remake. Jopa ne kurvit piti pitää samana. Mutta tämä Valentina on kyllä skips. Sori vaan. You're not my type. Minun sattuu. Perse on kipeä. Todo, kuinka sinä voit nyt jo hävitä? Olisitpa nähnyt mua mutin perseeseen. No tule tänne sieltä! Oi ei. Pakko on tapella. Voi ei. Mä sain osuman, jee. Oot sä nyt ylpeä tästä isosta paksusta linnusta. Ainoa oikea tyyli puhua rallienglanti. Yes, but we must press the special button and press Kenobeam in order to shoot the pirp and the curvy lady. Minä kasvoin videopelien parissa, niin englanti on melkein mulle kuin toinen aksentti. Yeah. Sitten vielä semmonen, kun mä pelasin vielä pelejä skideen enkä tajunnut yhtään mitään. Sitten niiden pariin palaa tälleen englantia osaavana henkilönä, ja sitten katso, mä oon pelannut tämmösiä pelejä, mä oon missannut näin paljon kovia lohkaisuja. Niinku Ratchet & Clank -peleistä. Siis ne tyypit puhuu, mä en tajuu mitään, mut mä pelaan sitä peliä ja mä tykkään Ratchet & Clankista. Mutta sitten, kun palaa niihin pariin, niin sit tajuu niitä vitsejä, mitä sitä Ratchet & Clankista heitetään. Mä oon, oi helvatta, mä oon missannut näin paljon. Ne olen yksi hangout ending oli pitkälti, että jos sanon, jos poima ei ratkaise sun pulmaa, niin sä et käytä sitä tarpeeksi. Ja noille soittaa kivikossa, my girl keeps delivering. Ai ai, noille fans stand up. Ralli Englanti 5x5. Kyllä sillä pärjää. Silläpä. Ja tää eteenpäin.
Oi ei, Petal Blast. Ei. No. Mut onneksi resistanssi oli. Protects the whole board of any one attack. Joo, nyt tuodaan tää. Tehäs tämmönen. Healing Rainbow. Rainbow Powered greatly heals everyone, can even revive downed allies. Näytetään tääkin triple move, koska me ei nähdä näitä kaikki. Rainbow! Ai että, kunnon hiilaus. Hiilaus. Sitä Dodoa turpaa. Supertulipallo hyökkäys! Aurora Flash. Olispa Revoon tulet. Ai saakeli! Nyt Peach hime. Terapia ei riitä kuin Marioon. Ehkä se oli just tarpeeksi. Sitten tuodaan Geno. Ja siirapit nassu. Ralli Englanti on se ainoa oikea. Ralli English. Ultra Jump. Flutterhas ei toimi. Au! Tottahan toki. Sitten ammutaan taas lintua. Oi. Minun sattuu. Wow, Krahnot tilittää Digimonista. Saammeko me vastauksen tässä jaksossa? Vai selviääkö se ensi kerralla Dragon Ball Z:ssä? Ai! Ettäs kehtaat lyödä meidän Peachiä. Nyt ammutaan Valentina tykillä vatsaan. Tai no oikeastaan ammutti sitä jalkoihin. Warfan. Ja Hammer Time. Pain Spout. Peach ei! Saatoin lopulta unohtaa ostaa. No! Angli Englanti, Volkkari Saksa, Formula Italia, mun lempikieli. Ai että, Formula Italia ja Volkkari Saksa. Ai että, toi kuulostaa hyvältä. Mä en oo kuullutkaan tosta Volkkari Saksasta tai Formula Italia, mä tiedän kyllä Ralli Englanti, mutta siis Volkkari Saksa, toi oli mun uus. Tää voisi niuan. Ja tässä myös muistutaan ystävällisesti myös uudestaan jälleen kerran. Tällä hetkellä ne, jotka ovat Arcticsella, niin siellä on tehty vähän päivityksiä. Ja johtanut siihen, että kaikki ne, jotka ovat olleet servulla, ovat roolinsa menettäneet poikkeuksellisesti tai väliaikaisesti, koska uusin kaikki roolit. Joten älkää ihmetelkö sitä, että olette joutunut pihalle. Mitään pahaa ei ole tapahtunut. Olen ainoastaan vaan poistanut roolit ja laittanut uudet roolit. Käykää reagoimassa, niin löydätte kaikki kanavat taas. Ei oo, ette oo tehneet mitään pahaa, ei hätää. Minä oon vaan säheltänyt, pistänyt roolit uusiksi. Kannattaa käydä tekemässä, ettei ihmettä, että mihin kaikki puolet Arktiksesta on kadonnut. Joko se kevät aurinko sulatti kaikki. Ainoastaan kuuluu Sian Saksasta uusi toi Volkkari Saksa itsellekin. Yeah! Sian Saksa ja Volkkari Saksa. Oi ei! Koko posse on nukuksessa. Voima fänni. Es taas Petal Blast. Ei! Tää oli resistattu kuitenkin Peachillä. Sitten on pakko hiilaa. Höhmähali. Se Dodo lähtee mäkeen. Minun sattuu.
Bowser sentään on mies ja väistää läpsyn naiseltoa. Dotketat sen. Hyvä Bowser. En usko tätä! Nyt lähdetään vittuun täältä. Show on ohi. Dodo, lähdetään pois täältä. No kaikki, nähdään taas. Me ei nähdä enää ikinä. Sinne meni. Helppoa ja kivaa. Jotenkin arvasin. No, mä ilmoitan taas, kun se tulee alleen. Arviolta ensi kevät alleessa. No kyllä se varmaan jossain vaiheessa tulee taas jotkut alennukset. Alennuksia tulee, alennuksia menee. Ei ole maailmanloppu. Peli on vielä kaupoissa. Hienoa, he ovat poissa. Äkkiä, mennään hänen peräänsä. Minä tiedän, että hänellä on avain. Au. Au. Mario, katso. Meillä on avain. Ovi auki. Hei, itse asiassa katoin, että puolen kuun peleissä olisi puolen hinta ihan fyysisenä. Sanoisiko, että on worth? Nähdään taas. Wow. Onnen kyyneliä. Mä louan päässyt nähkeen vanhempansa. Ei ihme, että itku tuli. Äiti, isä, haluan, että tapaatte Marion. Minun ja muut matkakumppanini. I'll do it. Minun täytyy sanoa, kuinka voimme kiittää teitä kynniksi. Minä olen Malon isä, kuningas Nimbus. Hei kaikille. Kiitoksia oikein paljon, kun olette huolehtineet lapsestani. Anna kun esitän kaikki. Tässä on prinsessa Peach. Isänsä kanssa. Isänsä kanssa. Tässä on prinsessa Peach sieni valtakunnasta. Oi, olemme kuulleet paljon sinusta. Voisitko saada nimikirjoituksen? Älä nyt snolaan nuorukaistamme, kultaseni. Antaa olla sitten. Ja kukas tämä herrasmies sitten on? Tämä on Mario. Hän on auttanut minua alusta saakka. Tarkoitatteko sitä Marioa? Hyppivää Marioa? Nimikirjoitusta pyydän. Nyt riittää, kultaseni. Mä haluun vaan nimmarin, jos näytät edes pikkuhyppyyn. Ihan pikkuruinen hypähdys vain. Wahoo! Mario! Wahoo! Oh, fantastista! Tämä on Bowser. Bowserien kätyrien johtaja. Oh, toinen kuuluisa henkilö. Tämä on minulle aivan liikaa. Minun täytyy sanoa nimikirjoituksesi. Mitä? Ei edes pikku tuherrusta. No, hyvä on sitten. Ja tämä on Geno, joka tuli tähtiseltä taivaalta, josta olen varmaan kertonut. Ohi kyllä, tähtitiestä. Olemme kuulleet siitä hirveää. Se on Starroan. Aivan. Tähdestä puheen ollen, yksi suuri tähti putosi tulivuoreen. Se on yksi niistä tähden palasista. Mutta ilkeä Char Dragonhan asuu siellä tulivuoressa. Se on saattaa olla hankalaa saada tähti pois sieltä. Ehkä teidän pitäisi työskennellä yhdessä, että voitatte sen pedon. No kun minä olin nuori, minä... Kyllä kulta. Kun olette tulivuoressa,
Etsikää Cinder Toad, hän auttaa teitä matkalla. Mutta ennen kuin menette tulivuoreen, teidän pitää käydä dippaamassa itsenne kuumilla lähteille. Nämä ovat Nimbusmaan ylpeys. Olkaa varovaisia kaikki. Okei, mutta me emme palaa ennen kuin löydämme tähden. Elikkä seuraava etappi on Barrel Volcano, elikkä tynnyri tulivuori. Siellä odottaa semmonen Char-niminen lohikäärme, eli Char Dragon. Also, en voi koskaan sanoa tarpeeksi, kuin paljon arvostat tätä äänitä. Että mulla satelee liikaa näitä kehuja tänään. Kiitos, kiitos. Oi, piti lukea se viesti muutama kerran artiksi, että ymmärsit, että ei ole hätää. Eli ihan sama kuin silloin joskus aiemmin. Ei ole hätää. Ei täs midist. Päivitettiin vaan roolit, ei muuta. Mikään planeetta ei räjähtänyt. No planets were hurt when doing this. Mutta hyvä, osa teistä on jo löytänytkin paikalle. Hienoa, hienoa, ette jää ulkopuolelle. Koska mitään pahaa ei ole sattunut. Minä vaan ajattelin, että nyt on roolien aika päivittyä kerralla kunnolla ja tehdään se sillain. Pokemon-fanina lohikäärme, jonka nimi alkaa Char, on tabu. Mutta tämä on Char. C-Z-A-R, Char, Dragon. Menemme kohtaamaan siis lohikäärmeen tulivuoreen. Se on meidän seuraava bossi. Meidän pitää mennä tulivuoreen, se on meidän seuraava kohteemme. Flower. 60 FPt. Ja 40 sitten olisi täydet FPt, jos tykittää menemään. En vissiin pudonnut, ei! No! Ne arkut! Arkut! Terracrown vedossa on se juttu. Pitää kun oikeesti tuoda wifi-matsiin. Terracrown Venusaur Earthpowerilla laukoo päin. Dupseessa Groudonin kanssa, niin land is power. Tänne kuulkaa nyt lähetään. Oh, olette oikea prinssi! Anteeksi väärin käsityksestä. Eihän tuollainen jättiläinen lintu nyt mitenkään voinut olla prinssi vai mitä? Ei huolta. Voisitteko päästää meidät läpi? No tottahan toki. Menkäähän, nauttikaa. Mutta olkaa varovaisia, että te putoat tulivuoreen. Ja mehän pudotaan tulivuoreen, jos me halutaan pudota. Ai että. Mä pystyn hiilaamaan tosiaan itsensä. Vaara, tältä reunalta pääsee tulivuoreen. Ei kun hyppäämään. Sitten meidän pitää backtrackia yhden esineen luokse, mutta mä haen sen vasta sitten, kun me päästään ihan viimeiseen paikkaan. Niin mä tuun sitten hakemaan tämän tärkeän esineen tätä Nimbuslandista. Nyt ilmoitan koko Arktiksen kuulen, että olen tilannut Digimon-peliin. Let's go, Cyber Sleuth! Minäkin olen onnellinen omistaja. Minä voin todistaa sen, että olen onnellinen omistaja. Tässä se on digitaalisena. Ei paineen alla ostettu peli. Puhtaasta kiinnostuksesta, kun oli niin halpa, niin ostin pois. Let's go. No sehän on mukava kuulla tärrykalvoissa saakka. Taas yksi viaton sielu käännytetty. Krahno pahis. The bad guy. Sitten kun pudotaan laavaa, niin mamma! Ai ai. Barrel Volcano. Ai nyt on kuumat paikat. Täällähän sulaa. Täällä on tämmösiä kiviä. Nää kivet on heikko kaikki jäälle. Elikkä Mallowlla on tässä paikassa ihan helkkaristi väliä. Ai että nyt on... Oi! Ei kannata hyppiä, mihin sattuu?
niinku nyt hyppäsin. Ei! Ei tää mene hyvin! Mä yritin olla gamer ja mä hyppäsin 3 kertaa laavaa, että mä uskon. Flower, flower. Donkey Kong! Tuli vuoressa. Ja sit sieltä tulee hotshotti. En mä ollut valmiina hotshotteihin. Miten mä pääsen eteenpäin? Mä jumitan tässä paikassa, jossa on se sekbossi. Pitääks mun voittaa se sensei? Sun ei oo pakko voittaa sitä senseitä. Sun pitää mennä siellä talossa. Yhdessä talossa on semmonen NPC, jonka nimi on Monster Mama. Sun pitää puhua sille. Ja sit se lähettää ne paratroppakersantti Flutterin sinne Lands Endin aavikon päätyyn, missä on se valtava kielekä, sun pitää mennä sinne. Tällainen ohjeistus arskalta. Et Jinx on ihan optional bossi, sitä ei tarvi haastaa ollenkaan. Et sä pääset juonessa eteenpäin, se ei oo pakollista. Se on vaan tämmönen pikku sidequesti. Kato, oot vaan determined oppii kantapään käyttö vireistä. All planned, kyllä. Mun pitää polttaa jalkani 3 kertaa, että mä uskon. Ei muuten, ei lähe, ei millään. Ei voi, ei vielä. Rampe takaisin viidakkoon, tulivuori ei oo sun paikkas. Tuleeko tää kokeeseen? Tulee. Tulee kokeeseen. Kokeesta puheen ollen, mä tosiaan korjasin nyt kaikki oppilaiden kokeet, kun mä puhuin siitä kokeiden korjaksi. Taisin puhua siitä varmaan voisessa. Mut joka tapauksessa mun vastuukurssilaiset sai heidän kokeensa. Heidän keskiarvo sille kokeelle, minkä he teki, oli luokan keskiarvoksi tuli 8.07. Ja vastuuopen kanssa oltiin siis tosi, tai siis mun ohjaajan kanssa oltiin tosi tyytyväisiä ekan kokeen tulokseen. Ja luokkakin oli ihan ymmärrettävistä syistä. He oli tosi iloisia siitä, että he meni Mansan koe hyvin. Ah, lippu näyttää, että pitää mennä sinne tähän. Se lippu näyttää sitten loppupeleissä, että lippu näyttää tosiaan loppupeleissä, että mihin sun pitää mennä seuraavaksi, jos sä eksyt. Vanhassa pelissä ei ollut sellaista. Opitaan kantapään kautta se, kuinka monta iskua pääkalo voi ottaa, eikö hetkone. Ei se voi olla kantapään kautta, kun sit se täytyy ottaa pään kautta. Tarvin eka varmaan sen laitteen, jolla voisi tiimata Switch-pelejä. Mut kyllä ehdottomasti voisin pelaa sitä tulevaisuus. Niin, Capture Cardi. Nyt kolehti pystyyn. Saakulle kolehti. Että saadaan Capture Cardi, että voidaan rekordaa kaikkia. Se on aika hyvä. Joo, se on siis tosi korkea tulos. Mä oletin, että ehkä me saadaan se 7. Se on ihan silleen, mä voin jo hyväksyä sen, jos kokeesta tulee 7. Niin kuin keskiarvoksi siis niin kuin koko luokalle. Mut tuli 8. Ehkä mä olin mun mielestä tälleen, let's face it, mä olin kuitenkin se, joka ne kokeet tarkastaa, niin mä ehkä saatoin joiden tehtävien arvioiden kanssa olla vähän lepsu. Mutta mä en halua olla liian ankara. Mä haluan olla reilu, mutta en liian ankara. Mut miksei 9.4? No sitten, sittenhän, nyt kyllä vähän täytyy olla, arvioinnissakin täytyy olla vähän ilkeä, mutta mä haluan olla niin ilkeä. Joten ehkä mun pitää olla vähän ilkeämpi sit toisessa kokeessa. Sit täytyy tehdä pikkasen haastavampi. Musta tuntuu, että mä annoin vähän liian semmosia pohdiskelua. Ihan pohdiskeltavaa, mistä voi saada helposti irtopisteet, jos voin käyttää ihan boksi ulkopuolista ajattelua. Mut musta tuntuu, että ensi kerralla ei voi olla niin armollinen kuin mitä olin tällä kertaa. Mut ne tehtävät oli kans semmoset, kyllä niistä mä annoin pisteet, jos menee sit lähellekin oikein. Siis kattokaa, ne ei ottanut mitään penalttia. Ja spessuliikkeet tosiaan tuhoaa noi kivet, mut jää on niiden heikkous. Panssaroitu murhainen. Tuli tulelle heikko. Endo Bubble! Bowser rupes pelottaa. Endo Bubble. Mut ihan tyytyväinen on siihen, mitä kävi.
toisaalta sellaistakin kokeilla ihan kiva olla, ja sitten on varaa olla vähän hankalampiakin kokeita, kuten sanoit, jep. Sä pitää olla vähän helppoja tehtäviä, että ne heikommatkin pääsee läpi itse, ja sit täytyy olla semmoista, mikä oikeasti haastaa sitä oppimista. Tällä mä oon lähtenyt niitä kokeja tekemäänkin, ja he oli heti huolissaan, kun mä valautin ja sanoin, että mä teen sit toisesta kokeesta vähän vaikeamman, mä otan senkin vastuulle, niin se on heillä vapun jälkeen se koe. Niin, siihen mä laitan vähän haastavampia tehtäviä. Mut sit oli heti silleen, että älä tee niin vaikeet, please, sä pitää olla niitä helppoimmat. Ei hätää. No hätää. I got you. I got you guys. Mä hoidan homman. Teen reilun mutta vaikean kokeen. Se on vaan se, että täytyy oikeesti osoittaa. Se on kuitenkin 8-luokkalaisten koe. Meidän pitää näyttää, että he osaa. Ja heillä on kivoja koeaiheita. He joutuu vähän miettimään elinkeinorakennetta ja muun muassa matkailu. Matkailusta mä opetin heille edellispäivänä. Mulla ei tarvitse sakkoja puhdistavia Switch-kavereissa. Haa. Friend, no siis. Friend, kore tulille. Siellä on tota... Mun nyt shamelessly promottaan oman servuni tota... Mikä toi on toi? Sano nyt. Se on tämä... Friend codes. Jos haluaa laittaa sinne jakoon ihmisille, niin saa laittaa jakoon. Sinne saa laittaa kaikki. Mut löytyy siis, jos joku haluaa multa ne kaikki tiedot, niin they're over there. Go get them. Ne on siellä. Menkää katsomaan. Jos haluaa lisätä minut kaikkialla, niin mä voisin myös näyttää ovea. Voisin näyttää ovea tässä kohtaa niitä, joita kiinnostaa mahdollisesti. Tämä Arktis, mistä puhutaan. On ollut pienen keskustelun aihe tänään, kun olen päättänyt mennä laittamaan päivittelyjä. Tämä voi olla aikaansaamisen sunnuntai. Käympäs hakemassa Switchiä heitä ne Arktiksen koodin. Kyllä tämä on aikaansaamisen sunnuntai. Se on nyt pyhitetty virallisella nimellä. En ehtinyt tappaa! Askas, se ovi on tuolla. Niin miten pääsee servulle? Se ovi on tuolla. Tai oikeastaan se jäälautta, se on tuolla. Pauserille spessua. Nyt sitä piitsille sitä spessua. Se tarvitsee nyt sitä, koska hän... Ei! Kun on vieläkään switchiä. Voi ei. Mut meinaako umu hankkia? Tai no, sieltähän nyt huhutaan sitä Switchi kakkosta, niin tota... Sitten taas sekin on vähän silleen... No kannattaako sitä nyt hommata, jos se Switchi kerta jo 7 vuotta vanha konsolikin alkaa olemaan jo... Tai on jo 7 vuotta vanha. Herranen aika, se on 7 vuotta vanha! Kun en ole varma. Niin ja sit sekin kans, ettei ole varma. Koska minä on... Nintendon... orja ikuisesti. Elämäni loppuun asti valitan Nintendoa, niin kun mä en oo pleikkariin tai varsinkaan Xboxiin päin, niin tota, vaikka mulla on Xboxin ohjain, niin kauan kunnes se palvelee mua PC:llä, niin se on tärkeä. Hyvin olen pärjännyt PC-PS, se on ihan fine, PC kans Master Race. Jos mega halvalla lähtee joku pleikkari, niin kyllä mä sitten. Ja mulla on pleikka 2, se on mun mielestä paras PlayStation, mikä olemassa on. Donkkis löi letkä ketup ätäkin. Smashista. Minun päähäni. Geno Flash. Spesiaal. Ehdottomasti. Niitä spessuja. Tosiaan myös niille, jotka saapu vähän myöhässä, niin tosiaan Hallasta tulee myöhemmin, kun tapahtuu iso suuri hetki, mitä me odotamme tapahtuman ennen kesän kynnystä, niin Hallasta tulee TTS. Eli hänestä tulee
pieni höpöttäjä, joka sitten ilmestyy, kun joku ridimaa TTS:n, sitten kun se TTS pystytetään. Hän ryhtyy siihen virkaan sitten, kun se hetki koittaa. Tuolla on froke ja kolikko keskellä, ei mitään. Se oli vörtti polttaa versus yhdelle kolikolle. Itse asiassa mä voisin haastaa ne, että mä tarvitsen expaa. Oo, Stompilar. Tää oli nyt tää keissi, missä piti painaa lumipalloa. Stovi! Tuo olisi kyllä hieno ridiimi toteuttaa toi... Sitä niinku tässä striimissä toi Snowy referenssinä Super Mario RPG. Se pistää vaan tiputtaa tähän lumiukoon ja sit se posahtaa ja tulee hieno efekti. Toi olisi just semmosen matalan kynnyksen Xenopoint-ridiimi, mikä voi toteuttaa. 3D Switch Pro LED XL ja Knuckles. Oi hiivatti, se kuulostaa myös tosi kivalta. 3D Switch Pro LED XL and Knuckles. Ja se Knuckles jäi siihen päälle. Loving it. Ai se oli resistattu. Voi helkkari! Mä luulin, että se oli heikko sille. Senkin mokoma. Mä voin ampua ukkosen uusiksi, jos mä haluan. Ai. Miksi se ei tapaa se keppi kertaakaan? Olisiko sillä nyt kerrankin mahdollisuus tappaa joku? Razeri. Mikäs toi Brazeri muuten on? Brazer. Raises allies defense in battle. Joo, mä oon tykyn kärjattien. Okei. Okay. Joiltakin tulee tämmösiä droppeja näitä vähän erikoisempia hyökkäyksiä. Sirapit on lopussa. Tuolla on froke-kolikko. Perseeni paloi. Ja naama paloi. Ai, piti kyllä tehdä järeämpiä taikoja. Bang. Ja kivet ovat poissa. Tottahan toki se perse palaa uudelleen. Täällä oli se... Oi ei. Ei! 3D on heikkouteni! Mä olen 2D! Tuuperi kohta. Mä olen PNG 2D. Herranen aika. Vihut hyökkä. Ei nää kuole millään. Siksi niitä spessuja statteja nyt buffataan. Au. Se oli tuttu ääniefekti. Energiiseni. Mario! Uhuu! Aika voima. Ei, aksometrinen näkymä minun 3D-pelissäni ainut heikkouteni. Yeah. They found my true weakness. How did they know my weakness? Tulivuori. Tässä tulivuoren jälkeen tulee kans boss fight, niin me joudutaan varmaan sekin hoitaa vielä, sitten striimi joudutaan päättämään. Pääsee tekemään lasagnea.
Mikä se sinä olet? Stumpetti. Trumpetti. Ei aiheuttanut maahyökkäys yhtään mitään. Kaikki te olette heikkoja jäällä, niin jääpä suotta. Stumpet is getting furious. Okei. Rauhoitu. Nutella silmäinen kivikasa. Ihan kun sillä olisi ollutkin Nutellaa. Silmien välissä. Täältä päästään kohta kaupalle. Jos päästään. Tähän toki siinä on yksi mörkö edessä. Kaikki oli jälleen heikkoja. Snowy tulee kalliiksi. Right bomb. Pelkopommi. Oi voi. Jos sinne selkäs taakse heivaat jotain piiloa, niin huhkuu. Jos tää olis toi, mikä toi on toi tähti, niin mä juoksisin, jyräisin noi kivet. Ottaisin expat kotiin. Aa, elämänkouluvainen on meidän muuten kauppias. Unohdin mainita. Cinder Toad. Liäkki Toadi. Hei siellä, noi askeleet olivatkin sinun, noni. Minä olen, että minä kuulen ääniä. Se meitä vanha olen kuule, että minä olen Liäkki Toadi. Hyvää päivää. Tämä paikka on tämmönen ihan tavallinen inferno. Tulkaa sisälle. Ai tule sisälle sieltä. Aa, liäkkikauppa. Saatko sä tää sen liäkkipipon? Tervetuloa, 30 maksais, jos haluat viettää yössä täällä. Kuvassa lukaalissa, kuvassa. Et voi, no okei, okay. Ei voi mitään sitten. Kattokaa mitä sillä on hyllyssä. Täällä on referenssejä Super Nintendo-peleihin, F-Zeroon ja sitten Star Foxiin tai Lylatvorsiin, miten haluaa kutsua sitä. Hän vaihtaa täällä sitten pistettä aina sen mukaan, mihin me juostaan. Jäkkipipojaka. Juoksukalja Toadi, kyllä. Juoksukalja. Armorikauppa, okei. Okay. Tulipaita. Ah, tulimekko kuulostaa hyvältä. Tulihousut. Tulipaita. No, hiilataan koko porukka, saadaan se FP:kin täyteen. Varmaan. No, onpahan lukaali. Jossain laatikoiden pää pitää nukkua. Hyvää huomenta, eikö ollutkin pehmonen peti? Minä en sitä pehmosesta pedistä tiedän, mutta was kinda bad. Hyvästi liäkkipipo Toadi. Kiva, että hän tulee niinku oven suulle vartioimaan. Tää on mun koti. That's your koti, all right. Kaupasta tuli mukaan hienot vaatteet. Oi hestas. Sieltä niitä taas tulee. Kyllä nyt on. Hösses.
aika bangeri soundtrack. 17 alkaa olla aika hyvä leveli tässä vaiheessa. 20 olisi semmonen tavoiteleveli, mikä pitäisi saada ennen kuin päästään viimeiseen paikkaan. Silloin mä uskaltaisin jo mennä finaalbossille. 20 on jo ihan hyvä. Tähän täytyy ehkä grindingi, mutta meidän tulee leveli tosi paljon, kun me mennään tästä tonne Bowserin linnaan. Se on meidän seuraava etappi. Miksi tämä 3D on nyt niin vaikea käsittää? Ei, se on niin vaikeeta käsittää. En voi vaan ymmärtää. En mä osaa. 3D. Ne platformit pettää alta, jos jää odottaa. Voi niin Mario-pelien tapaista. Ihanaa. Ah, tuottaa se bossi, okei. Nyt valmiina. Kaikki yksiköt valmiina. Meidän pitää yksi lohari hoitaa tästä pois. Bowserin tilalle, noin. Nyt tulee lohikäm. Char Dragon. Se on kuin ilmetty sage. Se on kuin ilmetty sage. Ai ai. Bowser. Triple move. Otetaan hyvillä penalteilla. Paljon se tekee. Ei helkkari, weaknessiin. Osuttiin kunnolla ja kovaa. Mittari näyttää 80 ja me ollaan matkan varrella. Okei, helioita. Heliumia. Tulee sen verran kovat jälkijäristykset, että noin heliot paljon heiluttele. Flame wall. Ui! Ai, mä ehtinyt. Ehtinyt lyömään. Ai ai, taas paniikki. Paniikki iskee. Me ollaan valumaan tonne Fajan luo, kun isosisko tulee viideksi. Ajattelin tehdä safkat, että sisko pääsee syömään heti tullessa. Eihän synttärisakari sovi kokata varsinkaan työpäivän pireä. Hei, onnittelut vielä tälle minulta siskollesi. Ei tarvi välittää, että joku arska jostain netistä sanoi, että hyvää syntymäpäivää, mutta mene toki valmistamaan ateriat, koska it's fitting. Täytyy olla jotain tarjottavaa. Kiitos Grado, kun tulit paikalle. Syntymäpäivä onnittelut siskolle. Kehtaatte tulla mun kotiin, vaan lätkäsi oli 200 damagea pöytään heti kättelyssä. On pahoillani, mutta jos me halutaan selvitä tästä seikkailusta, minun täytyy tehdä damage. Nyt tulee vettä niskaan. Water blast! Ja Mario taitaa kuolla tähän. Mario väisti. Hullu. Mario oli crazy, väisti hyökkäyksen. Mä tulin vaan tiputtaa Sake sun kotiin vähän lumiukkoja. Pupiukkoja. Nyt se sinne meni. Se ei ollut tässä. Silloin toinen formi. Älkää juhliko vielä. Sä tulee toinen formi. Hänen toinen forminsa on Zombone. Zombi! Mistä hän sai tuommoisen laavan kestävän riepun? Sitä mä en tiedä.
damage. Resistanssi, okei. Okay. Niin sehän on jo kuolon kankea ja kylmä, niin kylmys ja lumi, minun heikkouteni. Tämän heikkous ei ole. Mä unohdin ton detailin kokonaan. Se on Mario hyppyille heikko. Last. Au. Alright. Muuta vähän niinku loppu energiat tähän touhuun. Näihin spessuihin siis. Vaan lyödään niin perkuleesta. Au. Ja slap. Sinne meni. Hyvä fightti. Ja vittari nouse. Sitä tarvitaan seuraava fightti. Tästä tulee heti toinen bossi pereä. Ei tää levätä. Ennen kuin sä... Ai... Safe pointti edespäin. Toi hienot ilmeet noilla lohareilla. Mut se oli Char Dragon. Oikein hauska bossi. Ja Zomboni oli vielä kans ihan kiva. Toinen formi. Kuudes tähden palanen. Let's go! Punainen tähti vielä. Ai että. Se pöllittiin. Mitä? Kuka sen vei? Meillä on tähti! Me olemme mahtavia! Olemme voittamattomia! Olemme upeita! Teidän pitää lähteä nyt, kaverit. Olin menossa kuumaan suihkuun ton kylmyyden jälkeen, mutta ei annettu sitäkään tehdä. Jep. Tää tulee muuten tosi bangeri soundtrack. Kannattaa pistää nupi kaakkoon. Hei Red, katsopa tuonne. Onpa todella rumat viikset. Hyi, ällö! Tuo kaveri näyttää huonommalta kuin se Mario. Ah, mutta se on Mario sinä pölvästi. Kuunnelkaa kaikki. Me viedään tää tähti Blaine nyt välittömästi. Hoidetaan se Mario myöhemmin. Axum Rangers drop in. Lähtee soimaan. Hei Red, älä purta sitä senkin nakkisormi. Ette saa tätä tähtää enää. Mä menin jo ohitin ton Blackin jo. Ai se oli Reina, okei. Se on hienoa, että tunnen noi hahmot Super Mario Bros. Zetan kautta. Jep, XM Rangerit. Totta kai meillä täytyy olla Super Sentai mukana tässä. Eikä anteeksi Power Rangersit, anteeksi. Minä erehdyin. Sillä välin tulivuoren huipulla. Missä Blade on? Hän tulee kyllä. Olet se varma? Rauhoittukaa hei tyypit.
Hei, Mario täällä! Lihan on myöhässä! Missä se Blade on? Turpa kiinni jo! Siinä on Blade. Tällä tää Spjardovic yritti karata sieltä Seaside-päonista, mutta tossa on Blade. Viimeinkin! Käykäämme taisteluun. Axem Rangereita vastaan. Me taistelemme pahaa vastaan! Pahan vuoksi. Elämme epäjärjestyksessä. Tykkäämme tehdä mitä haluamme. Me haluamme kaosta. Ja me olemme. Axem Rangerit. Tämä tähdenpalanen antaa ihmisille toivoa. Se täytyy tuhota. Au. Ei noita liikkeitä. Joo, Axem Pink, Axem Black, Axem Red, Axem Yellow ja Axem Green. Meidän pitää voittaa nämä kaikki viisi, ja sitten meidän pitää voittaa toi Bladen pää käytännössä seuraavaksi. Elikkä first things first. Meidän on pakko hakata Pink ensin, koska se hiilaa. Pink on pakko hakata, Red on se, mikä vissiin pitää jättää viimeiseksi. Pinkki pitää siis hakata, elikkä... Häntä lyödään ekaaksi. Ryhmähän oli... Ja sit mä käyn ultrahyppimässä Pinkkiin. Sitten mun on kyllä pakko vaihtaa biisi pois, että saan toi mittari täyteen. Voidaan jysäyttää elementaali. Let's go. Meteor Blast. Au. En mä oon valmis noihin huitasuihin. Tää mun timing on ihan trash. Sitten... Katsotaan kui käy. Weakness. Joo, Red! Mitä? Mulla on päänsärkyä! Sä olet muutenkin huonossa kunnossa! Joo, Red! Mitä? Mun meikki meni pilalle! Vaihda merkkiä! Jaha, sit on kolme jäljellä. Vaihda meikki. Toi oli semmonen, mihin mä huutistelin kyllä huolella. Ei oo totta. Vaihda merkkiä. Voi voi voi. Axem Rangerit. Tiimipeli ei pelaa. Au. Miks mä en osaa yhtään ajoittaa? Oi perseen suti. Mä vihaan tätä, kun mun timing ei toimi. Se ei pelitä, kun mä en oo valmistautunut näihin lyönteihin. Mä ennakoin liian äkkiä. Jestas. Sentään. Noin. Timing. Noin. Mä
Nesta sentään. Pakko tehdä näin. Sitten pick me up. Vähän vikkelä. En olettanut, että tästä tulee ihan tämmönen beatdown. Otetaan nyt tähän vaiheeseen siirapit. Mä yritän sit jonkun redin lyönnit saada. Taas liian aikaisin. Että saa pettaa. Arska poikaa sä pettaa, kun se ei osaa timingii. Hurinoita. Sit lumiukkoja. Lumiukkeli! Boom! Hei Red! Mitä? Mun lasit hajos! Oikein sulle! Nyt on kova peli. True Hyper Mario, tervetuloa streaming. Tämä on kova peli. Ja nää on kovia bosseja. Varsinkin nää XM Rangerit. Hauskoja veikkoja. Vähän liiankin hauskoja veikkoja. Olin itekin tämän pelin läpi, nautin joka sekunnista. Siis... mulla oli tää ostolistalla pitkän aikaa. You Red! Mitä? Mulla on nälkää! Syö kieles! Au. Mario melkein kuoli. Joo, siis mä... ostin tän, tai siis mä en ostanut tätä, mutta mä sain tän jouluksi ja mä pelasin tän muutamassa päivässä läpi. Ja oikeesti mä tykkäsin ja mua kadutti, että mä en ollut alkuperäis pelannut vielä läpi itse. Ja missasin niin paljon, tää on siis niin hyvä peli. Onneksi ostin tämän. Tämän tekeelee. Jipii. Sen verran vaan sapettaa, kun tässä timingit kusee niin paljon, niin tota... timingit kusee, niin... ei tule puhtaita suorituksia. Nyt riittää, minä olen vihainen! Aika viimeistellä tämä! Formation! Ho! Nyt lähtee! Force Beam Energized! Maksimilataus! Nyt! Tulta! Oletko koskaan sitä alkuperäistä pelannut? En oo ikinä pelannut alkuperäistä, mutta siis mä oon kattonut vierestä, kun kaveri on pelannut. Ja dupannut vieressä. Mä olen vieressä ainoastaan dupannut vuorosanat ja hän on pelannut. Breaker Beam! Tää Breaker Beam on paha. Me ei saada antaa sen ampua enää yhtään laseria. Nyt muista... katsotaan heikkous vaan suoraan. Lightning, joo. Sähköhän se. Why do they always wait to use me? Miksi minua aina odotetaan? Sen takia, että... se lataa. Damn. Timingit kusee. Paina vaan Thunderbolttia, koska mä en osaa ajoittaa shokkeri. Se teki 2 damagea. Tässä voi helpotuttaa tuota taistoa, kun kaikki 3 kaatuu, niin molemmat tulee tilalle. Alkuperäisessä ei ollut, niin joo, mä muistan sen. Että sitä ei ollut alkuperäisessä. Nyt on pakko ultra jumpia, koska... ei riitä. Thunderin voimat, kun tää panoo shokkeri ja mun ajoitus shokkerin kanssa on niin huono. Herranne aika.
No se shokkeri osui, mutta se ei osunut silleen, mitä mä olisin halunnut, että se olisi osunut. Mä en osaa ajoittaa sitä shokkeria, mä en vaan osaa. Mun timing on ihan trash. Mun on pakko ottaa yksi jäni tähän väliin. No nyt tulihan se sieltä. Vähän antaa puhtia. Keno kuolee. Just just riitti hopet täyteen. Ai ai. Sitten kun mä rupeen kehuu itteen niistä tarkkuuksista, niin... Ai ai. Ennen kuin direktistä tämä peli julkistettiin, niin rukoilin kolme asiaa, että tulisi joku Super Mario Galaxy 3, Super Mario RPG 2 tai sitten tämä ykkösen remake. No sentään yksi toteutus sentään. Mutta Super Mario RPG 2 olisi kyllä ollut vähän jännää, että miten ne olisi sitä sitten jatkanut. Toki olisi varmasti jotain keksineet, mutta... Tämä RPG 1 vaikuttaa niin valmiilta tarinalta. Valmiilta tarinalta. No mä käytän nyt yhden sienen Marion, koska se pitää selvitä. Se hitti. Hitti loppuun asti. Mä yritin ajoittaa sen taas, mutta ei se vaan toimi. I can't do it. Pitää varmaan käyttää siirapit tässä kohtaa, mutta... Oh well. Ryhmä Halim. Tää oli helppoa napata hyllyltä, kun toi on todella rakastettu peli. Jep. Helppoa hyllystä. No niin. Se oli siinä. Tämä ei ole mahdollista! Me olemme voittamattomia! Hä? Ei tämä voi tapahtua XM Rangerille! Let's go. Alus posahti. Expo 17, damn. Sinne posahti. Se oli kritikaalinen ukkonen. Ja nyt me saadaan 6 tähden palanen ja päivän tavoite on suoritettu. Edettiin pitkä matka ja striimin päätteeksi se 6 tähti. Helppoa ja kivaa. Jee! Yeah. Enää 1 tähdenpalonen jäljellä. Ja se on Smithillä. Sitä hakemaan. 6 tähdenpalasta on kerätty. Missä viimeinen tähdenpalanen voi olla? Sitten täytyy lähteä takas Nimbuslandiin. Siellä sitten tallennetaan peli. Tallennamme videospelin, koska meidän täytyy lopettaa striimi tältä erää. Minulla on nälkä ja minun täytyy mennä tekemään ruokaa, jonka valmistamisessa menee aikaa ja sen kanssa vielä menee vielä aikaa, koska kyseessä on kuitenkin lasagne, niin ei valmistu ihan heti. Täytyy sinne rientää. Ihmiset, kiitos Super Mario RPG-striimistä ja kiitoksia kovasti myöskin meidän maskotin Hallan debyytistä. Meni oikein loistavasti ja porukkahan tykkäsi. Hänet voi sitten jatkossa redeemata sitten channel pointilla, että hän tulee vähän geimailemaan meikäläisen tilalle. Meikäläisen tilalle. Ai että. Ui ui ui. Huppista keikkaa. Tota noin, niin
mä voisin nopein vilkasta, että onko meillä ketään, jonka pihalle voisin heittää lunta? Olisiko meillä sellaisia? Tänään paikalla. Kiitoksia, Pähkäinen, mitä tällä aavikolla pitääkään tehdä? Siellä aavikolla sun täytyy seurata yhtä muurahaista. Seuraa sitä muurahaista, niin sä pääset sinne yhteen paikkaan, mitä sä päädyt sinne aavikon päätyyn asti. Seuraa sitä yhtä murkkua siellä kuopassa. Meit just siihen kuoppaan, mistä se tulee. Onko meillä ketään nyt messissä? Siellä on... Elyksellä on jotkut juhlat. 2v3... Joo, mennään sinne. Mennään raida Elys. Mä en oo häntä aiemmin vielä raidannut, niin käydään laittamassa raidit sinne. Mikäli ymmärrän Elyksen VTuber-roolia, niin hän on pingviini VTuberi. Niin tämähän sopii oikein hyvin. Hänellä on... 2v-anniversariot, siellä on karaokea. Mennään kuuntelemaan vähän. Siellä aletaan nyt Kurenojumia. Ai että, Attack on Titan, ja nyt mennään. Nyt mennään katsomaan. Kuuntelee hyviä kappaleita. Mä striimaan seuraavan kerran perjantaina, ja se on Pokemon Infinite Fusionia. Vedetään se kantoliiga loppuun. Me joudutaan varmaan vähän grindaamaan, mutta saataisko kantopurkkiin? Ensi perjantaina. Ja sit lauantaina juhlitaan sitten, ensi lauantaina juhlitaan sitten 300 seuraajaa täällä Twitchissä. Vähän crowd controlilla ja vähän Pokemon Trading Card Game Live Boosteri aukaisu maratonilla. Pitää tommonen hirveen pinkka redeemikoodia käyttää läpi. Mutta Elys on tosiaan suomalainen VTuber, mutta käyttää englantia pääosin, joten laitetaan viestit englanniksi. Mennään kuuntelemaan karaokea ja mä toivotan teille oikein hyvät sunnuntaipäivän jatkot ja kiitoksia vielä kerran kaikille Hallan debyytistä ja tästä Mario RPGstä. Mario RPG jatkuu sitten mahdollisuuksien mukaan vapun jälkeen varmaan, koska mä oikeastaan nyt jo tiedän mitä mun tuleva viikon stream pitää sisällä, niin jatketaan Marioa toukokuussa. Vedetään sitten siellä läpi. Mario RPG. Jotenka, oikein hyvät sunnuntaijatkot teille kaikille ja nähdään ensi viikolla seuraavassa striimissä. Ja se on minun ja Hallan puolesta. Moro! Yes!